Itse työntää paska-autoon, saatana. Miten sä oot löytänyt tän nimen? Jätkä. Kittoja. No ihme kun ei tullut, kun tää auto on tämmönen paskakasa. Sä et tiedäkään minkälainen rahareikä tää on. Meikä ei saanut eilenkään naista. En näkään. Loserit! Nyt Lasse, tää on hyvin vihainen. Hop, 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 hop. No noin. Missä mä en jaksa enää. Tossu nousee vielä. Koska nyt menee hapoille, niin ei rautakaan nouse. Ne kevään SM-kilpailut tulee kovin äkkiä eteen. Ja sitten intervallit, polvennostoa lukion pihan yli. Niin muuten sitä illan keikasta sitten, että mitä kappaleilla muuten soitetaan. Ne uudet kappaleet on vielä aika epäselviä. No vetelet vaan vähän fiilispohjalta. Niinku muutkin. No niin. Mennään ulos. Sammuko halu? Satanen juo. Äiti ees sammuko suotakin. Juoksi! Kyllä näitteen riittää! Joo, ja kato loppuun, niin voit tulla vaikka takaisin. Onko pojilla ongelma? Ei kai, ne nyt vaan heittää. Meillä on kisat tulossa. Ensin piirimestaruus ja siitä sitten ylöspäin. Tytöllä on kovat haaveet. Miksei myös isällä. Hieno auto. Joo. Polvi nousee vielä! Kuulostaa tutulta. Munkin faija koittaa valmentaa musta jotain insinööriä. Tajutonta touhua. Kai se hyvää tarkoittaa. Niin kai. Kysys vaan multa ensin. Noin minäkin ajattelin nuorempana aikoinaan. Nuorena vaan tahtoo tehdä väärät valinnat. Tiedät sitten, kun on omia lapsia. Hyvä, anna mennä vaan! Ei. Pitää mennä. Ole tarkkana. Yes. Vähän menee. Nähdään keikalla. Ai hei. Kiva nähdä. Vain pieni hetki aikaa ennen uutta maailmaa. Uusi elämä Mitä sä nyt? Se kuitenkaan tarkoita. Eiku ihan oikeesti. Kukaan ei koskaan merkinnyt mulle niin paljon kuin sä. Ja milleen? No enkä mä sulle valehtelisi. Sä oot niinku... Siis sä oot sä. Niin onkin. Sulla on viisas siellä. Onko sulla jotain bisneksiä tänään? Jotain kokkikerhoa tai jotain? Me voitais vaikka... Kristian Vaara. Ei onneksi olkoon teille. Vaikka en ois kyllä ihan heti tunnistanut, kun jotenkin oot niin erinäköinen kuin silloin lauantaina siellä saananpileissä. En mä tiedä, jotenkin ehkä tummempi tai jotain. Johtuisiko se sitten valosta, kun siellä makuuhuoneessa kumminkin oli aika pimeetä. Joo, ehkä se on se valo. Eikö sun pitänyt olla lauantaina tätis Tuulan hautajaisissa? Vai onks Tuulatati taas kuollut? Voi että kun sillä Tuulatädillä on aina niin huono tuuri. Hei nyt meet. Ai niin muuten. Onks sulla jo viisas sielu? Mikä yhteen sattuu? Selitäpäs nyt vähän, Kristian. Mun ei tarvi selitellä yhtään mitään. Ei tarvi. Oho. Kato, kaikille sä et tota tee. No älä nyt viitti. Se on ihan hyvä jätkä. Joo, hyvä jätkä.
Ja se sama jätkä kuule leuhki mulle käyttäneensä teidän keikkaliksen ryyppäämiseen. Nyt turpakin ja men jauhan sitä paskaa muualle. 380 €. Kuulostaako tutulta? Turpa kiinni ja lähde menee! Niin, 380 €! Sen saatana tajuamme pois! Vitun kusipää. Teilläkin hyvä kaveri. Joku vielä maksaa tän. Niin on se keikkaliksa mulla jossain, mutta se on vaan jäänyt vähän roikkuun. Aapo, purkki. Keikkarahat on tosiaankin vielä jakamatta. Joo, voisit tuoda ne Käenkoskelle. Me päästään sitten kaikki vähän viihteelle. Joo, jos mä kerkeen käymään kotona ennen sitä, niin kuul vähän bisneksiä. Sun bisnekset tais kyllä mennä justiin konkkaan. Minkäs sitä ollaan menossa? Käenkoskelle vai? No joo. Mikäs siellä niin kiinnostaa? Ootko muuten saanut äidiltä luvan? No ei siltä viitti edes kysyä. Mun on keksittävä jotain, koska mun on pakko päästä sinne. No, eiköhän me jotain keksitä. Mehän voitais mennä vaikka leffaan. Hei joo! Mut voisin sä kysyä äidiltä, kun mä en oikein. Hei, saisiks mä laittaa sun luomiväriä? Kuule lainaa vaan. Mut hei! Kato mitä täällä on. Jos sä voisit laittaa vaikka tän. Hei, onks näitä mummon vaatteita? Mä laitan sit tän. Mut saaks näitä ottaa? No, kuka näitä nyt enää käyttää? Sulle tästä vähän pissiä! Ai! Pojat tykkää! Tää näyttää ihan kivalta. Tää on tosi vanha. Tää oli mummon lempikoru. Otossa tää hei. Tää tuottaa sulle mies onneen. Rauhoitu nyt! Rauhoitu! Stukka hyvin. Pidä nyt sitten kuule huoli itsestäsi, kun eihän tää oo mikään oikein vaikka tällaiselle 8-luokkalaiselle. Eilenkin oli lehdessä, että... Kyllä äiti. Joo, mutta hei kuule pidä nyt sitten hauskaa, mutta ei sitten mitään vierata miehiä. Joo. Joo, no soita sitten kun tullaan hakee. Joo. Moro! Moi.